Moi, täällä on Essi ja nyt tämän videon aihe on ajankohtainen katsaus, eli siis katsoa mitä mulle kuuluu tällä hetkellä tai siis niin kuin, miten mä oon viihtynyt. Mä kerron ajatuksia ja kokemuksia. Eli tosiaan mä oon ollut täällä nytten lauantaina siis 15. päivä tuli kuukausi. Tänään on siis maanantai 17. päivä. Niin kuukausi on vierähtänyt tosi nopeasti. Kaikenlaista on sattunut ja tapahtunut. Niin kuin mä edellisessä videossa saatoin mainita, kerroin, että on sekä täällä että Suomen päässä sitten tapahtunut, mutta ei anneta niitä häiritä. Tää elämä on täällä tosi mahtavaa ja ihanaa, mä tykkään tosi paljon, mutta kyllä sitten jotenkin kaipaa taas Suomeen takaisin. Ja sitten englannin opiskelu, kun sitä on haluttu tai kysytty niin paljon, haluttu tietää, että miten mä suoritan sitä, niin joka päivä kun mä puhun ihmisille ja mä oon töissä, eli hoidan lapsia, niin silloin mä puhun lapsille, tai lapset puhuu, tai se toinen lapsi siis puhuu mulle englantia, mutta se puhuu myös suomeen, siis se on suomalainen perhe. Lapset puhuu suomeen, vaikka siis toinen ei osaa puhua, mutta joka tapauksessa aina kun mä käyn hakemaan viikolla päiväkodista kotiin, niin mä kuulen joka päivä englantia. No muut puhuu ja sitten kun mulle selitetään englanniksi, että miten tyttöjen päivä on mennyt, niin siinä oppii englantia. Viime viikonloppuna mä soitan poikkihuilua, niin opettelin sitten muutaman kappaleen, mitä mä oon nyt soittanut sit ihan vaan muiden iloksi tossa. Ja sitten porukka on tullut kysymään, että onko mä joku professional, eli siis niin kuin mestarikin tässä soittamisessa, tai niin kuin, että kauanko mä oon soittanut, ja siinä tullut sitten puhetta. Ja tosi hyvin niin kuin omasta mielestä selvinnyt. Enhän mä nyt kaikkia sanoja osaa, mutta joka päivä mä opin enemmän sanoja, uusia sanoja. Ja sitten ihan tieteen tahtojen, tai siis omasta tahdosta, niin sitten niin kun menen kauppaan ja johonkin hiljaiseen kauppaan, pieneen putiikkiin, ja sitten puhun niiden myyjien kanssa esimerkiksi englantia, tai niin kun puhun englantia niiden kanssa, vaikka ei se oikeasti mitään asiaa, mutta vähän kysellä kuulumisia ja kertoo, että mistä on, ja että opettelee englantia. Mutta niin. Mä oon nyt yrittänyt tässä melkein 5 päivää tehdä, tai niin kuin, viime viikolla yritin 3 päivänä tehdä semmoista videomaideita, missä näkyisi, että mä tuun tänne tavallaan keskustaan ja sitten kun mä menen takas kotiin ja niin kuin vähän mun työpäivästä, mutta se ei onnistu, koska silloin kun, aamupäivät ne on ihan, nämä aamupäivät on ihan tällä, että pystyy kuvaamaan ja kertoo, että mitä tekee ja mitä seuraavaksi tekee, mutta sitten kun se tulee se iltapäivä, kun mä käyn hakemassa tai haen pienet, eli 12 aikaan, niin sen jälkeen mä en pysty kuvaan tuntiin, eli 12:00–1:00 asti en pysty kuvaan. Ja siinä olisi se, miten mä selviän jonkun ratteiden kanssa metroon esimerkiksi ja minkälaista se on, niin se on tosi vaikea kuvata, koska mä en etukäteen aina tiedä, että minkälaiset lapset on. Ja sitten yleensä on sen verran kiire, että pitää vähän niin kuin juosta metroon, että kerkiää. Ja sitten ne nukkuu päiväunia, niin se on siinä, että haluanko mä edes kuvata silloin, koska ei mulla ole mitään tekemistä. Mä yleensä teen ruokaa siinä niille lapsille, mutta muuten mä oon ihan hiljaa. Tai sillä, että mä annan niiden nukkua. Mä selaan vaikka itse Facebookia, Instagramia, Snappia, Snapchatia, kaikkea niinku someja. Ja vastailen viesteihin, jos on tullut. Ja nyt viimeisen viikon aikana mä oon tehnyt noita kouluhommia ja nyt pitäisi lähettää sit yksi kirje takaisin Suomeen, kun se tuli mulle. Niin, pitäisi postimerkki käydä ostaas, mutta mä en edelleenkään muista, että mikä on postimerkki englanniksi. Joten näillä mennään. Pitäisi siis postimerkki ostaa ja sitten lähettää se kirje mahdollisimman pian Suomeen. Ja pitäisi sillain laittaa. Eli opiskelupaikkaa tässä hankkimassa samalla. Mutta
kai mun päivä on oikeastaan, tai niin kuin tähän sitten, tähän viikkoon oikeastaan, tai tähän kuukauteen, mitä mä oon täällä ollut, niin eikä siihen nyt muuta sitten kuulu. Sattuu ja tapahtuu kaikenlaista. Eli joku kysyy, että minkälaista täällä on nukkua ja näenkö mä unia. Niin no, nukkumisesta sen verran, että mulla on sänky. Kyllä siinä nukkuu. Ja sitten näenkö mä unia, niin kyllä näen. Mä näen tosi paljon unia. Se oli kyllä ihan kummallinen uni. Sillä että miten joku, kenet mä haluaisin tavata. Mä en ole koskaan tavannut häntä. Enkä viitti sanoa, että kuka hän on. Koska siitä voi nostaa paskamyrsky. Mutta kumminkin niin henkilöä en ole itse tavannut. Haluaisin tavata. Ja ihan todella ihana ja semmonen hauska tyyppi, joka kertoo omia juttuja. Mutta niin. Mä tiedän, mä haluaisin nähdä sen. Ihan vaan siis sen takia, että onko se oikeasti todellisuudessakin samanlainen kuin kaikkien videoiden perusteella. Mutta nyt mä vaan odotan, että tunnin vielä tässä pitäisi odottaa ja lähteä sitten hakemaan pikkusia ja sillai. Mutta joo, että Instagramiin tulee sitten enemmän päivityksiä ja pitempiä juttuja ja sillai niin kuin laajempaa sisältöä tavallaan, että sinne tulee sitten niinku semmoisia tekstejä, mitä blogiin voisi kirjoittaa, mutta sitten ne on taas liian lyhyitä blogiin, niin sitten mä kirjoitan ne sinne. Ja se on niinku, se on vähän semmoista, en mä tiedä, Snappi on vähän niinku, kun mulla ei ole nettiä niinku tässä, että mä pystyn kuvaamaan videoita ja pystyn ottamaan kuvia ja sitten mä pystyn kirjoittamaan paperille tekstit, mutta se Snappi on vähän sillä että ei sinne sitten jaksa enää päivittää niin 10 kuvaa peräkkäin, että nämä on otettu tänään päivällä ja bla bla bla. Et se on vähän semmonen juttu, mutta kaikista selvitään ja olen tällä hetkellä todella onnellinen, vaikka välillä surun murtama ja suru johtuu kaikenlaisista asioista, mitä on viime päivien aikana tapahtunut ja semmoista. Jos pidit videosta, paina peukku ylös. Jos et tykännyt, niin kerro se tuolla kommenteissa, että miksi. Ei muuta, me nähdään seuraavassa videossa. Ja jos oot uusi tilaaja, niin tervetuloa seuraamaan minun elämääni eri puolella maailmaa. Olen siis Lontoossa, mutta jos oot uusi, niin paina tilaa ihmeessä, jos haluat nähdä mun naamaa jatkossa. Mutta joo, me nähdään seuraavassa videossa. Kaa.